Lella. Miten se tuli kotiin? No, ihanaa. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitoksia. Samoin sinulle. Samoin. Nyt on isi kotona. Se onkin nää, mitä epäin. Isi tuo naara, mitä minä saan. Tuu vielä isi luo tuu. Isi, osaatko sinä nostaa syrkkyyn? Osaan minä. Isin kulta, miau. Moi. Isin oli sua niin ikävä. Ja minuakin. Ja sinuakin. Isi tuli kotiin. Avasi apuvasti havi, Ape. Isu on kipeä aaka. Ape työs. No vaan. Sitten mies. Meidän mielestä, meidän tuli mies jo... Se oli taksikuski, että toi isi kotiin. Mieskää. Mieskää. Noin, nyt on saatu Dennis kotiin sairaalasta. Nyt mä pystyn keskittyä taas joulujuttuihin. Kun se oli siellä sairaalassa, mä ajattelin, että nyt mä leivon kaikkea. Mä en saanut mitään aikaiseksi. Mä jännitin koko ajan jotenkin tosi paljon, että meneekö kaikki hyvin ja milloin se tulee kotiin ja tuleeko jotain komplikaatioita. Ja mä en vaan osannut jotenkin, kun mä oon sellainen, kun mä stressaan, niin sit ne vaivaa mua ja mulla on tosi vaikea keskittyä mihinkään. Nyt Dennis lepää Venlan kanssa, pojat on koulussa, niin mä ajattelin aloittaa tehdä piparkakkutaloa. Ja nämä muotit on semmoset, mitä mä oon saanut Denniksen äidiltä muutama vuosi sitten. Ja Denniksen äiti on tehnyt näistä talon silloin, kun Dennis on ollut lapsi. Joten musta nämä on ihana tehdä näillä talon, mutta se on aina vähän, mun talosta ei aina tuu semmonen ihan takuu varmasti hieno. Siinä on aina vähän ongelmia, mutta mä ajattelin kokeilla nyt kuitenkin tänään tehdä, että minkälainen siitä sitten tulee tänä vuonna. Mä käytän tänä vuonna tähän taloon valmista taikinaa. Ne on nykyään onneksi ihan hyviä. Ja kun sitä menee tuohon taloon niin paljon, niin musta on nyt helpompi käyttää tuota valmista taikinaa. Ja kun mä otin sen valmiiksi just kun mä en tiennyt, että milloin mä tämän talon teen, niin ostin sen valmiiksi sitten. Yritän tänä vuonna jättää tämän taikinan vähän paksummaksi, että mä oon monena vuonna tehnyt liian ohuita noista seinistä. Sit se sortuu helposti, kun ne on ohuet ne seinät, niin mä yritän jättää nyt ne vähän paksummaksi. Niin, ja Denniksen leikkaus meni tosi hyvin. Ei ollut mitään muuta ongelmia, kun ne oli vaan eka miettinyt, että ne jäykentää sitä jalkaa johonkin tiettyyn, oliko se päkiän niveleen tai johonkin päkiän kohtaan, niin sitten siihen ei pystytty jäykistää, koska sielläkin oli niin pahaa kulumaa, että sanoi, että senkin voi joutua jossain vaiheessa leikkaamaan, mutta ei nyt leikattu sitä eikä tullut mitään suunnitelmaa sen suhteen. Mutta siis ainahan voi tulla jotain yllätyksiä, kun sieltä lähdetään avaamaan, niin kaikki meni tosi hyvin. 10 viikkoa Denniksellä on nyt toi kipsi ja siihen ei saa yhtään varata. Et ne sanoo, että kun se on nyt rakennettu uudestaan, jos siihen vähänkin varaa, niin se voi mennä crutch ja kaikki otetaan sitten alusta. Et se on aika pitkä aika se 10 viikkoa, mutta eka 6 viikkoa niin, että et se pitää oikeasti se jalka niin kuin leijua, että ei saa varata ollenkaan. Mutta sitten 6 viikon jälkeen 2 viikkoa saa pikkuhiljaa niin kuin alkaa vähän varaamaan sille. Ja sitten oli niin, että 2 viikkoa saa sen kipsin kanssa sitten ihan varata ja sitten on se kipsin poistoaika, mutta ne avas, otas nyt tuosta sivusta, ehkä tuommoiselta matkalta, päältä ehkä tuollaiselta matkalta, sit sieltä kantapään alta tuommoiselta matkalta, että siinä oli muutama kohta, mistä ne meni sisään sinne jalkaan ja siinä on semmoset hakaset nyt siellä jalassa sitten. Mutta nyt se on
korjattu. Ja nyt sitten vaan odotetaan, että se paranee. Mun pitää vielä katsoa, että pitää jäädä taikinaa yli, kun noin haluaa noin pojat tehdä vielä omia pipareita. Ja sitten Vellakin sanoi, että hänkin haluaisi vähän vielä tehdä pipareita. Niin sitten ne ei ole niin innostuneita tähän talon teosta. Se olisi ihanaa, kun ne tekisi tämän mun kanssa. Sitten olisi iso apu, mutta ne ei ole niin innostuneita siitä, kun ne haluaa tehdä ja syödä sen heti. Ja sitten kun talo ei saa syödä heti, kun se on koristeeksi. Me ollaan aina tehty sellainen perinne, että talon saa syödä sitten uuden vuoden aikana. Tai uuden vuoden aattona. Liikaa ei voi jauhoja laittaa, kun se joutuu niin monta kertaa pyörittää taas palloksi. Niin sit se taikinasta tulee aika vähän kuivaa ja se alkaa halkeilemaan. Mut vähän pitää lisää tähän noita jauhoja siis. Silloin kun ne seinät on paksummat, niin siitä on helpompi myös kokoa se talo. Se pysyy paremmin pystyssä, kun on vähän paksummat ne seinät. Pitää muistaa aina katsoa tuonne, kun mulla on noin uunissa toi ensimmäinen satsi, ettei se kärähdä. Tässä helposti jää ajatuksissa. Mä huomaan, että mä hyräilen koko ajan ja jää vähän ajatuksiin, ettei ne vaan kärähdä siellä. Ai niin, mulla on nyt muuten tuo uusi kamera, millä mä nyt kuvaan. Ja musta sitä on ollut ihana opetella käyttää. Tietenkin aina vähän epävarmuutta, kun ei vielä tunne. Mulla ei ole ennen ollut Sonin kameraa. Et mulla on aina ollut Canonia, Canonia tuttu, mutta harjoitella nyt on käyttöä, mutta tuntuu kyllä hyvältä kameralta. Dennis tekee sämpylöitä meille. Kauniita pyöreitä sämpylöitä. Mulla kävi vähän huonosti, niin kuin pipareiden kanssa aina yksi palaa, niin nyt mä odotan, että mun ystävä toi mulle, tai odotin, että mun ystävä toi mulle uuden taikinan, mutta se pitää sulaa tossa, niin sillä aikaa Dennis voi tehdä noi sämpylät, mutta näistä tuli vähän mustia. Ei, sitä juuri huomaa. Ei huomaa kauheasti, mutta mä teen uudet, näitä me ei kyllä siihen taloon. Mä eikä mietin, että voidaan me laittaa tän sinne päätyseinä, ettei kukaan huomaa, ei sitä näy edes sieltä. Pistä vähän tomosokeri päälle, mutta reservatusta, niin mä nyt teen sitten uuden. Mut nyt meillä on kanakeitto ja Dennis tekee sen kanssa sämpylöitä. Sekin halusi tehdä jotain. Tää oli ensimmäinen kerta ja näyttää ainakin pahasti ihan hyvältä. Ennen kuin laitetaan uuni siellä tää liina päälle, niin turpo tossa vielä. Laitetaan liina päälle, se pitäisi olla noin parikymmentä minuuttia se liina alle, ennen kuin laitetaan uuni. Sitten ne voidellaan tai laitetaan vähän vettä päälle. Niin mä suunnittelin. Tuntuis pahalta seistä yhden jalalla, väsyykö se jalka? Ehkä vähän normaalia ihminen, mutta ei paljon. Christmas time. It's Christmas.